Sinä sateisena aamuna, iljettävässä homeen ja sienen hajussa, ehkä omassa oksennuksessani, krapula, päitä halkova, vihlova, halkojen joukossa, märässä maassa, vieraat jalat, naisen. Muisti ei riitä eikä taito nousta ylös. Haisen. Ja suljen silmäni. Lähellä kadotusta. Kaukana sivistyksestä. Kaukana pikkupuolista, josta voisi ostaa pelastuksen. Jos olisi rahaa, jos olisi voimaa nousta ylös märkään sateiseen aamuun. Vai onko aamu? Muistanko oman nimeni? Ehkä olen erehtynyt. Ehkä onni on putkaissut. Ja vieraalla ystävälläni on tarvittava raha hallussaan. Minä nostan krakeloituneen pääni ja avaan silmäni. Kyllä, varmaan tuttu, koska tämän paikan olemme päättäneet jakaa täksi yöksi. Ei laukkua. Henki kulkee, rohisee. Koitan housutaskut. Ei kukkaroa. Yhä ylemmäs kohti valoa, jota ovenrausta hohkaa. Viimeiset ponnistukset. Räystäätä valuva vesi herättää hetkeksi kiroamaan maailman. Kunnes huomaan, olen yltäpäältä märkä. Tönäisin varovasti ovea auki ja pelkään kiukkuista isäntöä. Lyödyn lyöjää, puolustuskyvyttömän möyhentäjää, luvatta yöpyjän häätäjää. Kukaan ei kuitenkaan niskaani sylje. Autio piha. Ei kuitenkaan maaseutua. Taloa talon vieressä. Kiitos luoja! Kotona! Tästä osaan suunnistaa jo kohti pehmeää vuodetta lämmintä kahvikuppia. Tai kääntyisinkö sittenkin vasemmalle? Ylös rappusia, Rinnekadun kautta ja Mäkikadun kautta valtatielle. Pöhin kuivaa suutani. Mutta muistan tyhjät taskuni. Minä käännyn oikealle kohti lepoa. Rappusilla muistan kotiin tulon vaikeuden. Valheen katkeran maa. Olen pettänyt lupaukseni. Vieraista jaloista en kuitenkaan tiedä. Avaan oveni nöyränä. Valmiina nuhteluun katuvana. Mitään ei kuitenkaan tapahdu. Ei ankaraa kuulustelua. Tyhjyys. Hyytävä äänettömyys. Pahempaa kuin odotin. Missä on hän, jota ovella odotin? Onko jäähyväisten aika? Kirje pöydällä, likaisten kuppien keskellä, josta eilen vielä joimme yhdessä kahvit. Ei. Vain ikkunalasia pitkin valuva vesi.
Olisiko tutut kengät? Pelästyn. Päässäni jyskyttää. Jätinkö yksin heräämään pelokkaana, haistamaan kalman hajut? Kiirehdin tuttua reittiä, mutta jo portailla kohtaamme. Syylliset katseet. Kumpikaan ei tiedä. Huomenta, Lissu. Huomenta, Sepe. Joko on polteri auki? Varmaan, mutta rahat on loppu. Kurkataan kuitenkin. Josko joku tuttu? Piikki on kiinni. Oi! Pelastus! Ystävän pyörän ojallaan seinää vasten. Korjaa